tehdä sellainen pikainen unboxing-videoni tuommoista Purelluxin Multi-Switch Dashboard Controllerista. Tuo on se 4-napanen, mutta siitä on se 8-napanenkin olemassa. Hei, mitä tuolta löytyy? Tarroja, ohjekirja, tää boksi, auki tuolta. Ja täältä näkyy, tää on nyt se 4-napanen, niin täällä on 5, 10, 20 ja 30 amperiset noin lähdöt. Eli sieltä pystyy ohjaamaan 4 eri nappia. Ja sieltä tulee yksi tulee 5 amperin sulakkeen kautta, yksi 10, yksi 20, yksi 30. Ja niiden mukaan tähän tulee virta miinus ja ohjaukset tuohon sitten sieltä boksilta. Pikainen siitä. Tulee itse kytköpaneeli. Ja siitä tulee tommonen ohjausjohto tommosella. Ja se vedetään sitten tonne kytkimelle tai boksille. Ja tohon saa teippalla tarat mitkä haluaa. Se pelaa pirun hienosti. Pitää vettä. Sitten mä saan kaivettua tuolta releen piukas. Noin. Eli tämän näköinen rele. Tonne toiseen tulee akulta, sitten toinen lähtee sinne kytkinboksille. Toinen automaattirele. Tosi siisti. Sitten siellä on vähän kiinnikerautoja, sulakkeita, ruuveja. Toi välijohto, millä saadaan sitten heräte boksille. Ja tuolta löytyy sitten tää kytkinkotelon ohjausboksi, eli tää tulee sitten niin tästä tohon noin tollaan kytkinboksi, johto tonne, tosta tulee sitten ne boksin sisälle, niin sit se olisi siinä. Täällä ei olla. Ja siellä on vielä yksi kiinnike pohjalla. Se on aika hyvä täydellinen setti Purelluxilta, niin kyllä tätä voi suositella. Ja nyt varsinkin kun on tää 4-nappinen, niin tää toimii noihin pienempiin asennuksiinkin. Aikaisemmin oli vaan se 8-nappinen. Hyvä, ei mitään, tällä jatkoa. Terve!